sana tigaen kasi sila ay kidong ubi piaponing handa loop murtu ya patlaho jos kuis kaila se ei voi olla kuka muu kuin se agali. Oi, Steven Seagal syksy jatkuu täällä Video Space-kanavalla ja nyt siellä varmaan moni ihmettelee, mitä helvettiä, sä oot noin iloinen, vaikka Steven Seagal syksy jatkuu. No, minäpä kerron, koska silloin kun viime jaksossa puhuin siis tässä Steven Seagal syksyn season kakkosessa, niin viime jaksossa käsiteltiin tää Lawman-sarja kokonaan läpitte, niin mä katsoin sen silloin tätä kuluvaa vuotta toukokuussa ja nauhoitin sen about samoihin aikoihin. Ja nyt tässä kun tätä nauhoittelen, tätä seuraavaa jaksoa, niin ollaan elokuussa, ihan elokuun lopussa, niin tässä on ollut meikäläisellä aikaa kerätä ja ladata akkuja ja niin kuin koko kesä ja nyt on täyttä voimaa täynnä sitten mennä toiseen Seagal syksyyn. Ja tästä tuli mieleen, että siis unohdin muistaakseni tässä viime jaksossa, niin unohdin kokonaan tämän, siis tämä ammattihomman tästä Steven Seagalista. Eli viime seasonissa, mitä mä katsoin tuossa pari vuotta sitten 2022, niin laskin sitten Steven Seagalin suosikkiammatit, eli ammatteja, joita se näissä elokuvissa harjoittaa. Ja tuli siihen johtopäätökseen, että huumeparonia yhdessä elokuvassa esittää, taidevarasta esittää yhdessä elokuvassa armeija action mania, eli tämmöinen joku jonkin sortin special ops äijä tai joku tämmönen muu kommando, niin se on kolmessa elokuvassa. Poliisi yllättävästi vain kolmessa elokuvassa, mutta sitten ihan ehdottomasti suurimpana Seagalin haave ammattina on sitten näissä leffoissa. Niin, ensinnäkin ex-agentti, se oli viime seasonissa viidessä leffassa ja sitten agentti peräti 12 elokuvassa. Voi vittu. Siis oli sitten mikä tahansa niin kuin CIA, FBI, DEA tai muuten vaan salainen instanssi, missä se työskentelee, niin on agenttina. Mutta me voidaan lisätä Lawmanista suosikkiammatiksi eli poliisi, eli tämä on sitten neljäs Seagalin poliisiammatti sitten, mitä on tässä Seagal-syksyssä käsitelty. Mutta jo riittää höpinät, mennäänpä tämän päivän elokuvaan, eli tämmöiseen kuin General Commander vuodelta 2019 ja ohjaajaksi tarvittiin peräti kaksi ihmistä, koska tää on niin saakeli hyvä. Philippe Martinez ja Ross W. Clarkson. Ilmeisesti Ross W. Clarkson on enemmänkin kuvaajana ollut sitten ja epäilemättä vastaa suurella osalta tämän elokuvan. Elokuva, mitä, siis termi, jota käytän löyhästi tässä. Vastaisi varmaan tämän elokuvan kuvaamisesta. Ja sitten Philippe Martinez, joka on parikin Seagalin elokuvaa sitten aiemmin ohjannut sitten. Mutta mä ajattelin sillä, että nyt kun vedetään Seagal syksyn lähtee taas oikein elokuvan kanssa käyntiin, niin aloitetaan sieltä loppupäästä, eli tosiaan 2019, tämä alkaa olla viimeisiä leffoja, mitä Seagal on tehnyt, niin mä ajattelin, että josko nämä olisi sitten niitä parhaimpia, mutta olin väärässä. Herra jestas, minä olin väärässä, kyllä. Tämä leffa kertoo siitä, että Steven Seagal oli joku Jake Alexander tai jotain semmoinen, joku tämmöinen ilmeisesti CIA-agentti tai sitten se on vielä joku alabranchi CIA:ssa sitten, tämmöinen branchi, joka tutkii sitten niin kuin elinkauppaa sitten ympäri maailmaa ja tämä oliko se nyt sitten Bangkok vai mikä se kaupunki oli sitten, toi Kampucha tai joku kaupunki Kampuchassa tai joku. Siitä se tapahtumat saavat traagisen alun, koska meille ensin näytetään tämmöinen kuulustelu, että tämmöinen agentti boss muija kyselee sitten Seagalia, että miksi tehtävä meni pieleen ja tällä Seagalia, että paskaa säätänä. Niin, se on ensin siinä ja sitten tarpeettomasti siirrytään kaksi viikkoa aikaisemmin ja sitten näytetään tämä tehtävä, joka meni pahasti pieleen. Eli ne niin kuin yrittää sitten saada nakeliin tämmöistä jotain italialaista elinkauppias bossia sitten ja on väijyttänyt sen yhden niistä työntekijöistä sitten tämmöiseen hotellihuoneeseen, missä tämmöinen muija sitten viettelee tämän yhden näistä undercover-agenteista ja
seuraa tulitaistelu sitten ja tämä undercover-agentti saa surmansa ja sitten Siikali ja tämä tiimi on ihan paskana. Oliko niitä sitten kaksi naista ja sitten kaksi äijää siinä? Vittu, mä en ole todellakaan muista, vaikka mä eilen kattelin sen. Mutta niiden tiimi on ihan paskana ja se meinataan purkaa tämä tiimi sitten CIA-bossi on sitä mieltä, tai sen branchi, mikä sen Bangkokissa toimii, niin on sitä mieltä, että teidän pitää lopettaa nämä hommat. Ja vittu, Siikali on sitten semmoinen, että ei mitään tällä. Tämä elokuva lähtee kummallisille urille tässä kohtaa, että tässä niinku seurataan jokaista näitä tiimin näitä jäseniä. Että mitä ne tekee. Yksi niistä on niin kuin jostain uskovaisesta perheestä, yksi tämä muija ja sitten sen veli on pappi ja tällainen, se äiti on tosi pahalla, että minä menetin tyttäreni saatanalle, mutta sain niin kuin pojastani Jumalan palvelija ja tällainen. Se yksi niin kuin yrittää, oliko se nyt veljensä kanssa korjata välejä ja tällainen. Ja mä en edes muista, mitä se yksi yritti tehdä. Mutta Siikali on ainakin semmoinen sälli, joka yrittää sitten löytää uuden sponsorin sitten CIA:n asemasta. Ja löytääkin sitten semmoisen venäläisen oligarkin sitten, että semmoinen kuuma milfi, niin ne sitten jollain se huvijahdella solmii tämmöisen liiton, että joo, perustetaan uusi tiimi sitten, että sinä maksat, me tarvitaan miljoonia dollareita ja lähdetään sitten saamaan nakeliin. Tämä tosiaan tämä italialainen bossi sitten. Mä en tiedä, minkä takia tämä oligarkki on niinku innostunut tästä ideasta. Ei mun mielestä mitään motivaatioa ei ole tässä. Mutta Siikalin motivaatio on selkeä se, että hän haluaa Kosta. Ja se, mistä mä tiedän sen, on, koska se sanoo, että mä haluan Kosta. Koska vittu, sitä näyttelystä ei ainakaan saisi niinku mitään selvää, miten Siikali on. Niinku. Siis, se on niin kuin... Se on joka ruudussa sillä lailla, että joo, okei, mä tiedän repliikit, joo, okei, joo, selvä, kuvataan. Joo, mä haluan 5 miljoonaa dollaria ja mä haluan mennä Kostaan ja mä haluan nää vanhan tiimin takaisin ja tällään. Siis se on selvästi tullut kuittaan niin kuin palkkasekin, mikä ei varmaan tässä voi se hänen uraansa ollut todellakaan mikään korkea, voi vittu. Sitten tämä muu tiimi, mikä tässä on, niin kun, siis nämä on täydellisiä karismatyhjiöitä kyllä. Siis mä todellakaan, niin kun näytetään se, että kun ne tulee lentokoneista, ne palaa siihen tiimiin. Että, aina mä odotin kertoa, että tämä tiimi, mikä ne perustaa, niin sen nimi on General Commander. Että tästä tämä elokuvan nimi sitten. Ne saapuu sillä jollain yksityiskoneella ja hidastettuna tulee sieltä. Siis mä en yhdestäkään usko, että ne on niin kuin minkäännäköisessä tekemisessä ollut minkäänlaisen väkivallan kanssa elämässään. Nämä on niin babyfaceja kyllä. Paitsi se yksi äijä, mikä muuten tässä se nimi on, tämä Byron Gibson, joka on Siikalin kanssa ollut monessa leffassa kyllä. Vähän tulee mieleen toi, vähän niin kuin halvan miehen Peter Stormare sitten tulee tästä ulkonäöstä mieleen. Mutta niin kuin siitä huolimatta, siis kukaan näistä on, vittu, nämä hahmot ei millään tavalla kiinnostavia, nämä hahmot ei millään tavalla niin kuin sellainen, niin kuin, sitä ei tuoda mitenkään esiin näyttelyllä, niin kuin kukaan näistä ei yritä näytellä yhtään mitään. Ne on kaikki vaan toistaa repliikkeensä ja näyttelyä. Okei, oli tässä tämä kova muija, mikä sitten pieksee jotain äijää tällä, mutta niin kuin mikään tässä ei ole kauhean niin kuin näyttävää eikä mitään. Ei se, tämä ei hädin tuskin niin kuin täyttää action-elokuvan kriteerit. Tässä on alussa action-kohtaus. Pari tappelua siinä keskellä, lyhyitä, ehkä pari ampumakohtaa, ja sitten tämä on vitun tyhmä, vitun agentti on mä, vittu aina vihaan, mä viime vitun season, eli mä vihaan sitä, että niin kuin, aina on joku tämmöinen Kroatia sivujuoni, että aina on sitä agenttia, sitä hahmoa, niin kun siis ihan oikeasti, jos mä vittu viittisin, satana, mä kirjoittaisin paperilla ylös, niin siitä huolimatta tässä ei ole niin kuin mitään sisältöä, se on tarkoituksella niin kuin editoitu sillä lailla, että niin kuin tästä ei saa yhtään mitään selvää. Se tarpeettoman monimutkaiseksi tehty niin kuin siis se, että niin kuin, kun ei ole sisältöä, niin sun pitää jotenkin pelata niin kuin sitä aikaa siinä. Niin kuin, vittu, näin se on. Ja sä oot nähnyt tämän kaiken vitun koukerot vittu miljoonan kertaa. Tässä ei yhtään mitään... Vittu, action. Okei, sanotaan näin, mä olin impressed siitä, että Siikal oikeasti oli niin kuin, se käveli ja seisoi ja niin kuin, mä en muista hakkasko se ketään, mutta kyllä se niin kuin, ainakin ammuskeli kyllä tässä, että mä olin siitä tosi impressed. Mä olin ihan varma, että Siikali on niin kuin, alussa
näytetään, että se on siellä pakettiautossa. Mä se varmaan istuskelee koko tämänkin elokuvan, mutta ei, kyllä se oli ihan niin kuin actionissa. Ja jopa sillä oli paljon aika, pari aika hyvää repliikkiä. Mä sanoin, että vittu, mä tapaan sun äitäs, mä tapaan sun koiras, saatana. Siitä mä tykkäsin. Mä en tiedä, kuka se äijä se oli. Siis, nämä on näitä elokuvia, teoksia, kun sä kattelet, niin sun niin kuin mieli alkaa mennä autopilotille. Sä vaan kattelet, että joo, okei. Okay. Tää on niin geneerinen agentti-action-juoni, että ei, se ei vaan niin kuin tallennu sinne. Mutta anyways, tiimi kasataan, sitten ne lähtee perään ja viimeinen tappelu tulee siitä ja näin. Tässä ei ole mitään, tässä ei todellakaan mitään koti ole kerrottavaa, ei millään tasolla, ainoastaan sillä tasolla, kuinka paska tämä on. Siis herra Jumala, siis mä en edes vielä puhunut tästä teknisestä toteutuksesta, mutta niin kun se on ehkä tässä kiinnostavinta. Minkä takia, voi pojat, minkä takia tässä... Tämä on ensinnäkin, tämä on kuvattu sillä lailla, että tämä on välillä niin kuin ihan ok, ihan jees, mutta sitten välillä tuntuu, että se on kamera vaihtunut johonkin tämmöiseen niin kuin kuluttajakameraan kyllä, niin kuin, että niin kuin, mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu. Sitten suuri osa näitä tämmöisiä niin kuin laajoja kuvia on niin kuin tämmöisiä drone-shotteja, ne on aivan varmasti ostettu jostain stock-fotake-paikasta, ja välillä se kuvanlaatu on vielä sillä lailla, että se on niin kuin ilmeisesti ollut väärällä resoluutilla tai väärällä frame-reitä, se joutuu sään de-interleissä, ja ne on todella tökerön näköisiä, niin kuin se, siis tosi semmoista niin kuin despeklee täynnä ne kuvat, niin kuin, ne ei yhtään sovi siihen, niin kuin, siis tämä on todella amatöörimäinen elokuva jumalauta, siis vittu, siis mä, vittu, Suomessa, siis niin kuin 2000-luvun alussa tehtiin Suomessa parempia niin kuin amatöörielokuvia kuin tää, ja siis tää vittu editointi, siis, okei, siinä missä mä nauroin Killswitchin editoinnille, kun ne oli niin miljoona monta eri kuvakulmaa, mutta tässä siis niin kuin kummallisesti niin kuin editoitu, ikään kuin joku niin kuin harjoittelu olisi lähtenyt editoimaan, mutta joo, vittu, mulla on sikana kaikki efektejä, mitä mä voin käyttää, esimerkiksi hyvä esimerkki siitä. Se on keskustelu, missä tämä FBI-bossi niin kun sitten valittaa Siegalia ja Siegali kuuntelee näin. Ja sitten sanoo, niin kun, sinä et tiennyt sitä. Miksi siihen on lisätty tällainen niin kun kuiskauksia, kaikuvia kuiskauksia tällä? Sitten vielä pahemmin, sen toisen henkilön kanssa, missä tämä sama bossmuija keskustelee, niin se on tällä, ne tuijottaa vaan toisia sitä. Minä tiedän, mitä sinä teet. Niin kun, suu ei liiku. Miksi? Et, siis puhuuko tämä telepaattisesti? Ja mä en edes aloita puhua siitä, että kuinka vitusti tässä on näitä kaikkia niin kuin videoefektejä. Siis niin kuin kaikenlaisia välähdyksiä ja niin kuin, tiedätkö, värimuunnoksia ja tällä. Minkä takia? Siinä kohtaus, mikä ei todellakaan tarvi semmoista. Siis vittu, niin kuin, ikään kuin nämä niin kuin editoija olisi tehnyt kaikkeensa, että niin oikein mä pilaan tämän. Että varmasti niin kuin kukaan ei voi tätä seurata. Ja kyllä, hän onnistui. Täydet pisteet sinne niin kuin, tiedätkö, niin kuin, tämmöisen fotobomperi-editoijalle kyllä. Niin kuin. Siis, tämä on todella vastenmielinen elokuva katsoa kyllä. Joo, CGI-gore-efektejä tässä oli todella paljon, kun ammutaan tai heitetään puu. Niin se oli ensimmäinen gore-efekti, kun se tuli sinne. Mä olin, ei vittu. Se yksi niistä tiimin äijistä heittää puukolla tällä ja se niin kuin kuvataan se kamerakääntö, se yksi äijä osuu puukko tällä. Siis voi vittu kuinka paskan näköinen CGI, semmoinen oikein kunnolla vittu 10 litran veripöllähdys tuli siitä. No muutenkin sitten ampumisen kaikista, luonnollisesti kaikki on CGI:tä. Mutta se täytyy kyllä plussaksi sanoa, että tässä oli yksi pari semmoista praktikaalista efektiä, varsinkin se yksi, kun se mafiabossi tappoi se yhä äijä, niin siinä oli oikein pitkään kuvattu tämmöinen kurkun auki viilto, ja mä olin todella impressed tästä, että wow, että niin kuin, tämähän on varmaan mennyt kaikki tämä budjetti. Ja budjetista puheen ollen, ilmeisesti tämän budjetti on ollut $1,000,000, mutta jos mä olisin ollut rahoittamassa tätä, mä olisin, että hei, where's the fucking money? Where's my fucking money? Show me the money. Mihin te käytitte? Miten tämä voi maksaa $1,000,000? Niin kuin, okay, tässä on pari niin kuin kuvauspaikkaa, joku se vitun Bangkok täällä. Mä en tiedä, missä tämä oikeasti on kuvattu. Tämä on Iso-Britannia, Unkari ja joku kolmas maa oli nämä tuotantomaat. Mä en tiedä todellakaan, missä tämä on kuvattu. Mutta niin kuin, vois kyllä kuvitella, että ei ne nyt vitun $1,000,000 näihin matkusteluun kyllä niin kuin millään saanut uppoon. Että jos näin on, niin huonoa suunnittelua täällä. Yksi auto räjähtää... Varmaan nämä näyttelijät on tarvinnut jotain rahaa. Varmaan Siikali on kuitannut sen just joku parisataa tonnia tästä, että niin kuin,
Se on niinku se vetonalo. Siis se on tasan tarkkaan ainoa syy, minkä takia joku tämmöinenkin idiootti kattoisi tämmöisen paskan. Täyttä paskaa koko, niinku ihan alusta lähtien, lukunottamalla tämä yksi kurkun vilta, niin mä en todellakaan keksi tästä yhtään mitään positiivista sanotaan. Ja siis sekin, sitäkin mä rupesin miettimään, että siis onko tämä tarkoitettu niinku TV-sarjan pilotis, koska siis tässä alkutekstijakso, niin se näyttää ihan niinku vituiltaan telenovela-alkuteksti. Siis se on kummallinen alkuteksti. Ja tämä tämmöinen, niinku, miksi tuota musiikkia sanotaan tämmöinen niinku, espanjalainen, niinku, tiedätkö, joku tämmöinen espanjalainen balladisoi siinä. Niinku. Mitä tässä niinku yritetään sanota? Ei tämä ainakaan luo kuvaa mulle niinku, kovaa otteisesta agenttipiireistä kyllä. Ja sitten se lopputeksti, missä tulee niinku, näytetään parhaita paloja tällään ja ikään kuin se vähän jää auki tämä, että niin kuin General Commander on perustettu ja tällä, että kuvitteliko nämä oikeasti, että tämä joku niin kuin, vaikka suoratoistopalvelu tai joku ottaa tänne, että joo okei, me ollaan, siis vittu tästä tulee hyvä sari, me aletaan tuottaa tätä. Mä en osaa sanoa, mä en tutkinut edes asiaa, mutta niin kuin, jos näin on, niin vittu, shame on you. Vittu, siis yksi tähti. Siis ihan maksimissaan yksi tähti voi tämmöiselle antaa. Positiivista oli myös se, että tämä oli lyhyt. Tämä DVD kesti vain 81 minuuttia. Että niin kun, se oli hyvä, että niin kun se ja taisi olla lopputekstikin aika pitkät, että tätä ei tarvinnut katsoa. Niin kun, tähän olisi vielä, jotta soppa olisi täydellinen, tästä olisi puuttunut vielä se, että niin kun, tähän olisi, tämä olisi kestänyt niin kuin justiin sen joku 105 minuuttia jotain semmoista, mutta ei onneksi kestänyt. Onneksi tämä on nyt katsottu. Tätä ei todellakaan kannata ikinä kenenkään katsoa. Minä en todellakaan suosittele, vaikka tämä kuulostaa hauskalta ehkä jonkun mielestä, jos mä selitän tämmöistä ja ränttään. Niin, ei kannata katsoa. Ihan oikeasti, ei kannata katsoa. Niin kuin siis, pidä tätä varoituksena kyllä. Lisätään General Commander, lisätään vielä niin kuin agentti tähän sitten ja General Commander agentti, kyllä. Tämä tästä Seagal-syksystä ja seuraava kerralla sitten Seagal-syksystä taas joku uusi herkkupallero. Minä kiitän, että katsoit ja kommentoi, jos tulee jotain kysyttävää ja tykkää tietysti ja tilaa kanavi, jos et ole vielä tilannut. Hyvää päivän jatkoa, älä katsele Seagalia, älä Herra Jumala, älä tee sitä, älä ole kuin minä.